Numero 1 Ville Mäkipelto. Morjes kaikki, tässä Ville. Yhdysvaltojen liittovaltion poliisi FBI ylläpitää listaa maan 10 etsityimmästä karkuteillä olevasta rikollisesta. Tämän listan julkaiseminen aloitettiin jo vuonna 1949 ja sen avulla on haluttu edistää yleisövihjeiden saamista, jotta Yhdysvaltojen vaarallisimmat rikolliset saataisiin nalkkiin. Tästä listasta poistetaan nimi vasta sitten, kun henkilö on joko pidätetty, kuollut tai häntä vastaan esitetyt syytteet on osoittautunut vääriksi tai epävarmoiksi. Etsityimpien listalla on historian saatossa ollut yli 500 henkilöä, joista jopa 490 on löydetty. Tällä videolla me katsotaan, että ketkä on tällä hetkellä Yhdysvaltojen etsityimmät karkulaiset. Ennen kuin sä etenet, mä muistutan, että tällä videolla mainitaan rikollisia tekoja, jotka saattaa järkyttää herkempiä tai nuorempia katsojia, eli etene tähän videoon omalla vastuulla. Tässä tulee 10 FBI:n etsityintä vaarallista rikollista. Arnoldo Jimenez on Illinoisista kotoisin oleva 82 syntynyt mies, joka murhasi morsiammensa vain 24 tuntia sen jälkeen, kun meni tämän kanssa naimisiin. Arnoldo ja Estrella viettivät häitään toukokuun 11. päivänä vuonna 2012 Chicagon kaupungin talolla, juhlivat sitä illallisella perheen ja ystäviensä kanssa ja suuntasivat sitten kohti yökerhoa. 4 aamuyöstä he ajelivat kotia kohti Arnoldon mustalla Maseratilla, kun he sitten alkoivat riidellä tulisesti. Riita päättyi siihen, että Arnoldo puukotti tuoreen vaimonsa ja kantoi ruumiin kynnyksen yli kotiin. Arnoldo jätti tämän ruumiin asunnon kylpyammeeseen yllään sama hopeinen iltapuku, joka naisella oli ollut yllään häätilaisuudessa. Kun poliisi sitten löysi kadonneeksi julistetun naisen kuolleena asunnostaan, Arnoldo oli jo kaukana. Kaikki näyttö viittaa siihen suuntaan, että mies on paennut Meksikoon. FBI maksaa palkkiona $100,000 tiedoista, jotka johtavat Arnoldon pidätykseen. Hän on karkuteillä vaarallinen ja todennäköisesti aseistautunut. Jason Derek Brown syntyi Los Angelesissa hyvään perheeseen, suoritti maisterin tutkinnon kansainvälisessä liiketaloudessa ja opetteli puhumaan sujuvaa ranskaa. Hän oli aktiivinen mormoni ja palveli lähetystyössä Pariisissa. Näytti siltä, että Brown menestyi elämässään varsin hyvin. Hän omisti jopa 2 yritystä lelu- ja markkinointialoilla. Hänen elämäntyylinsä oli hyvin rikas. Hän rakasti kalliita autoja, moottoripyöriä ja veneitä, Lifea. Kaiken pinnallisen menestyksen alla muhivat kuitenkin ongelmat. Hänellä oli maksamattomia lainoja ja uskotaan, että vuosien ajan hän pyöritti erilaisia luotto- ja pankkikorttihuijauksia. Sitten marraskuun 24. päivänä vuonna 2004 24-vuotias arvotavarakuljettaja kantoi viikonlopun tuottoja panssaroituun autoonsa teatterista Phoenixissä. Kymmenisen aikaan aamupäivästä huputettu mies saapui paikalle ja ampui 5 laukausta kuljettajan päähän 45-kaliberisella Glock-käsiaseellaan. Asemies oli Jason Derek Brown, joka otti kuskilta $56,000 käteistä sisältäneen rahalaukun, juoksi läheiselle kujalle ja pakeni moottoripyörällään. Brown on edelleen kateista ja hänestä on luvattu $200,000 löytöpalkkio. Osa rikostutkijoista uskoo, että hän on piilossa näkyvissä ja elää feikki-identiteetillä jossain mormoniyhteisössä jossain päin maailmaa. Kesällä 2000 koditon kulkuri Carlos sai asua erään ystävällisen miehen kellarissa työpanostaan vastaan. Saman vuoden elokuussa lähistöltä katosi 5-vuotias tyttö. Pian tuo tyttö löydettiin Carloksen kellariasunnosta brutaalisti pahoinpideltynä ja ruumis roskapussiin käärittynä. Carlosta ei näkynyt missään, mutta uhrilla oli yllään sama teepaita, jonka tuo Carlosta auttanut mies oli Carlosille antanut.
Tätä rikosta ei koskaan selvitetty. Sitten pikakelataan 2 vuotta eteenpäin ja tapahtui niin, että Arizonassa pidätettiin myymälävarkaudesta laiton maahanmuuttaja nimeltään Alexis Flores. Poliisit tekivät etsinnän Floresin asunnosta ja löysivät sieltä kasapäin laitonta seksuaalista kuva- ja videomateriaalia. Alexis Flores lopulta karkotettiin kotimaahansa Hondurasiin. No sitten seuraavana vuonna Floresin DNA-näyte lisättiin FBI:n tietokantaan, ja kuinkas ollakaan sieltä tuli matchi. Floresin DNAta oli nimittäin vuoden 2000 rikospaikalla Philadelphiassa ja paljastui, että Alexis Flores ja Carlos olivat yksi ja sama henkilö. Mies on karkuteillä, hänestä on annettu pidätysmääräys ja todennäköisimmin hän asustelee jossain päin Hondurasia tai Yhdysvaltoja. José Rodolfo Villarreal Hernandezista on julistettu 1 000 000 löytöpalkkio, koska hän on sekaantunut laajasti kansainväliseen huumekauppaan. Hän on vastuussa 1 palkkamurhasta Yhdysvalloissa ja useammasta vielä tuntemattomasta määrästä henkirikoksia Meksikossa. Mies syntyi Meksikossa 70-luvulla ja nousi pian meksikolaisen Beltran leiva huumekartellin johtoon. Amerikassa hänet on etsintäkuulutettu Texasissa tapahtuneesta henkirikoksesta, jonka tekemään hän oli palkannut 2 palkkamurhaajaa. Tässä teossa uhrina oli kilpailevalle kartellille työskentelevä asianajaja, jota José henkilökohtaisesti syytti oman isänsä kuolemasta. José ja palkkamurhaajat pääsivät teosta kuin koirat veräjästä ja ovat karkuteillä. Silminnäkijöiden mukaan oman käden jengioikeus on kuitenkin jo toteutunut. Väitetään nimittäin, että on murhatun asianajajan sisko on kostanut tämän teon palkkamurhaamalla erään Joseen sukulaisista ja lähettämällä Joseille videon tämän sukulaisen ruumiista irrotetusta päästä. Toukokuun viimeisenä maanantaina vietettävä Memorial Day on Yhdysvalloissa virallinen vapaapäivä, jolloin kunnioitetaan Yhdysvaltojen asevoimissa palvelleita kaatuneita veteraaneja. Vuonna 2006 Memorial Day muistopäivänä yksinhuoltajaksi jäänyt nainen oli tyttärensä kanssa piknikillä Milwaukeein South Shore Park -puistossa. Nainen ei päästänyt piknikille paikalle ex-miestään Octaviano Juarez Corroa, joka kuitenkin olisi kovasti halunnut tavata tytärtään. Nainen ei enää uskaltanut päästää miestä tyttären lähelle. No kävi kuitenkin niin, että Octaviano ilmestyi paikalle hyvin ärtyneenä ja levottomana kantaen käsiasetta. Kaunis Memorial Dayn piknik muuttui verilöylyksi, kun hän ampui teloitustyyliin 4 paikalla ollutta ihmistä, mukaan lukien ex-vaimonsa poikaystävän ja viattoman ohikulkijan. Mies pakeni välittömästi paikalta, eikä häntä vieläkään olla vuoden 2006 jälkeen löydetty. Poliisit uskovat, että hän on paennut Meksikoon, mutta tietää, että hänellä on myös sukulaissuhteita Wisconsiniin ja Kaliforniaan. Rafael Caro Quinteroa pidetään yhtenä Meksikosta Yhdysvaltoihin suuntautuvan laittoman huumekaupan perustajajäsenistä. Hän oli mukana 70-luvulla perustamassa niin sanottua Guadalajara-kartellia, josta kertoo myös Netflix-sarja Narcos Mexico. Rafaelin vakavimpiin yhdysvaltalaisiin rikoksiin kuuluu se, että hän oli vastuussa Yhdysvaltojen huumepoliisin agentin Kiki Camarenan kidnappauksesta helmikuussa 1985 Guadalajarassa Meksikossa. Kiki oltiin kidnappattu ja häntä oli kuulusteltu brutaalisti kiduttaen ja lopulta hänet murhattiin. Rafael on niin korkean profiilin vaarallinen kansainvälinen rikollinen, että jos sulla on hänestä tietoja, jotka johtaa hänen pidätykseen, niin sulle on luvassa 20 000 000 $ palkkio.
Julan Adonai Arkhaga Karjaksen uskotaan olevan MS-13 rikollisjengin johtaja Hondurasissa. MS-13 on monien arvioiden mukaan yksi 2000-luvun vaarallisimmista ja väkivaltaisimmista jengeistä, joka toimii ainakin Keski-Amerikassa ja Yhdysvalloissa. Julan on hondurasilainen, kotoisin San Pedro Sulassa, mutta Yhdysvalloissa New Yorkin osavaltion alueella häntä syytetään lukuisista rikoksista, jotka liittyy järjestäytyneeseen rikollisuuteen, kokaiinin maahantuontiin ja konekiväärien laittomaan maahantuontiin ja omistukseen. Julanin rikosten laajuus ei oikeastaan ole kokonaisuudessaan edes selvillä, mutta miehen uskotaan olevan vastuussa siitä, että hän on tuonut tonnikaupalla laittomia huumausaineita Yhdysvaltoihin ja käskettänyt useita vihollisjengien jäsenten murhia. Eugene Palmer on tämän listan vanhin yli 80-vuotias henkilö. Hän syntyi vuonna 1939 New Yorkissa ja syyllistyi vasta 73-vuotiaana vakavaan murhaan. Eugenein poika John Palmer oli naimisissa Tammy-nimisen naisen kanssa. John ja Tammy asuivat yhdessä kahden lapsensa kanssa Eugenein omistamassa asunnossa Stony Pointissa New Yorkin osavaltiossa. Eugene itse asui pariskunnan naapurissa. Johnin ja Tammyn avioliitossa oli paljon ongelmia ja ajan myötä heidän parisuhteensa ajautui karikolle ja he alkoivat tapailla toisia ihmisiä. Tammy päätti hakea lähestymiskieltoa Johnille, mikä suututti Eugenia tosi kovasti. Tammy ei myöskään jättänyt juttua siihen, vaan hän uhkasi hakea avioeroa ja yrittää saada oikeusteitse itselleen maatontin, joka kuului Eugenille. Sitten syyskuun 24. päivä vuonna 2012 aamulla Tammy saattoi kahta lastaan kävellen koulupussille. Eugene Palmer oli piiloutunut metsään odottamaan, että Tammy palaa yksin kotiin. Kun Tammy sitten käveli yksin takaisin kotiaan kohti, Eugene alkoi ammuskella häntä kohti haulikollaan. Ensimmäinen laukaus osui käteen, toinen meni ohi, kolmas osui rintaan ja se oli kuolettava. Eugene pakeni heti paikalta vihreällä Dodge Ram lava-autollaan, eikä hänestä ole lukuisten etsintöjen myötä löydetty jälkeäkään. Oikeus määräsi Tammyn lapsille yli 2 000 000 dollarin korvaukset maksettavaksi Eugenein omaisuudesta. Eugenein uskotaan olevan vielä hengissä, hän on kokenut eräkävijä, kalastaja, metsästäjä ja vaeltaja, eikä mitään ruumista olla mistään löydetty. Bhadresh Kumar Chetanbhai Patel syntyi toukokuussa 90 Virangamissa Intiassa. Vuonna 2015 hän matkusti tuoreen vaimonsa Palakin kanssa Yhdysvaltoihin vierailemaan sukulaistensa luokse. Patelin sukulainen omisti Marylandissa Hanoverissa Dunkin Donuts Donitsi kahvilan ja vierailunsa aikana Patel ja Palak auttoivat häntä työskentelemällä tuolla kahvilassa. Eräänä huhtikuisena yönä Patel ja Palak tekivät yhdessä yövuoroa Donitsi-kahvilassa. Valvontakamera on taltioinut kuvamateriaalia, kun Patel ja Palak kävelevät yhdessä keittiössä 9.30 illalla. Sitten he katoavat telineiden taakse takahuoneeseen, jossa ei ole kameravalvontaa. Erittäin oudosti joitain hetkiä myöhemmin Patel tulee tuosta huoneesta ulos yksin, laittaa uunin päälle ja lähtee liikkeestä pois. Myöhemmin samana yönä 21-vuotiaan Palakin ruumi löydetään tuosta takahuoneesta. Häntä on lyöty useampia kertoja suurella keittiöveitsellä. Rikostutkijat uskovat, että pariskunnalla oli herännyt tulinen riita Intiaan palaamisesta, ja koska Patel halusi jäädä Yhdysvaltoihin ja vaimo ei, hän päätti hankkiutua vaimostaan eroon. Patelista on tämän teon jälkeen tehty joitakin havaintoja taksista ja hotelleista, mutta hänen sijaintiaan nykyään ei tiedetä. Hänen viisuminsa on vanhentunut ja aina laillisesti hän ei ole voinut maasta poistua. Patelin pidätykseen johtavasta vihjeestä luvataan 100 000 dollarin palkkio.
Alejandro Rosales Castillo on uusin lisäys FBI:n 10 etsityimän karkulaisen listalla. Hän on 516. ihminen, joka kyseiselle listalle on koskaan lisätty. Englantia ja espanjaa sujuvasti puhuva Castillo syntyi vuonna 1988 Arizonassa. 17-vuotiaana hän työskenteli Showmars-ravintolassa Pohjois-Carolinan Charlottessa. Castillo työskenteli 23-vuotiaan Sandin kanssa, jonka kanssa hän oli hetken aikaa myös deittailut ja jolle Castillo oli edelleen rahaa velkaa. Elokuun 9. päivänä vuonna 2016 mies tekstasi Sandille, että nyt hän haluaisi maksaa lainansa takaisin. He sopivat tapaamisen Quick Trip-kaupan edessä, jossa Sandy odotteli miestä saapuvaksi. Castillo saapui paikalle punaisella Dodge Caliber-autolla ja sen sijaan, että hän olisi maksanut tuon lainansa takaisin, hän pakotti Sandin aseella uhaten tyhjentämään tilinsä. Pankkitositteiden mukaan Sandy nosti tililtään viimeiset rahansa $1,000. Rikostutkijat uskovat, että sen jälkeen Castillo ajoi Sandin metsään, ampui tätä päähän ja heitti ruumiin rotkoon. Viimeisin havainto Castillosta on valvontakameran nauha, jossa mies ylittää rajan Meksikon puolelle. Sen koomin häntä ei olla nähty. Alright, tässä tuli tällä hetkellä 10 FBI:n etsityintä karkulaista rikollista, jotka on tehnyt todella pahoja tekoja. Minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä tämä video sussa herätti? Olisi tosi kiva kuulla. Heitä kommenttia tuonne kommenttikenttään ja kerro, jos siellä oli jotain, mitä mä en näistä tyypeistä kertonut, mitä sä haluaisit täydentää, tai jos sä haluat kertoa jonkun toisen mielenkiintoisen ja tunteita herättävän rikostarinan. Käydään tuolla kommenteissa keskustelua tästä pysäyttävästä, mutta yhtä kaikki myös mielenkiintoista aiheesta. Ja hei, tässä vaiheessa mä toivotan sulle oikein hyvää uutta vuotta. Jos sä tykkäsit tästä videosta, paina ihmeessä peukkua pystyy ja me nähdään vuoden 2022 puolella. Se on morjes.